Ha! Voitin. Jätkä huijas. No enkä. Mitäs sit katas? Niin, pitäisikö tyhjentää minibaari vai lähdetäänkö jonnekin muualle jatkoon? No, eihän tää huone on vielä lähellekään siisti. Kai meidän pitää tyytyä minibaari antimiin. Pöltääks vielä yksi? Pöltä vaan. Mitäköhän täältä löytyisi? Mä ihmettelinkin, että miksi kaikki siivousvälineet on käytävässä. Mutta olisihan se pitänyt arvata, senkin lusmu. Toista raataa niskalimassa. Mitä väliä silloin? Huutoa tulee kumminkin. Se on kyllä totta. Isabellakin nalkutti tänään ihan kaikesta. Mä en kestä sitä. Hei, jää mullekin. Mä tuun messiin. Sori, mut me pelataan räsypokkaa. Me pelataan vaan. Käy mulle. Mulla on vaan vitospari. Kuteet nurkkaan, baby. Kurkopari ja ässäpari. Voi hemmetti. Nyt täys käydä huonosti. Nimittäin sulle. Mulla on täys käsi. Host pois. Ei hemmetti, mitä sä ton teet? On vaan niin lahjakas. Tai sit mä oon pelannut tätä peliä vähän enemmän kuin te, nuijapäät. Tervetuloa nakukerhaan. Tämä on meidän mukavin ja rauhallisin huoneemme. Minkä ihmeen takia sä olet alasti? Mä olen teihin erittäin pettynyt. Tuhannesti anteeksi, tässä on tapahtunut sekaannus. Mä annan teille uuden huoneen. Ja te laitatte välittömästi vaatteet päällenne. Ja siivoatte tämän sotkun. Ja sitten tulette alakertaan selvittämään, mistä tässä tempauksessa on kyse. Tää matsi taisi olla tässä. Saaks jo pukee? Eikä teillä ole kylmä. Teidänhän piti olla tosi kovin jätkiä. Täytyy kyllä myöntää, että en ole ikinä ottanut näin pahasti turpaa räsypokassa. Sulla kävi ihan mieletön pulla. Pokerissa on yksi sääntö, joka teidänkin kanssasi painaa mieleen. Liian isolla ekolla pelaa vaatteetkin päältään. Ja duuninsa. Meidän ura tässä lafkassa taisi olla tässä. Puhu vaan omasta puolestasi. No mä täällä alasti hillunut. En kai yhtä kännissä kuin sä.